Tervetuloa taas pallonviemään reissulle. Nyt ollaan Gran Canarialla täällä vuorten keskellä upeassa golf-resortissa nimeltä Amphi Emerald. Lähdetään seuraavaksi katsomaan, kuinka kaikki täällä oikein sai alkunsa. Tässä on norjalainen perustaja Björn Ling. Eli alun perin tällä saarella, me ollaan nyt Puerto Ricon tällä puolella. Puerto Ricon toisella puolella on meidän valmis kohde Amphi del Mar, joka on semmoinen 22 hehtaaria, missä on 4 hotellia, oma uimaranta, satama, ostoskeskus, 15 ravintolaa, tämmöinen valmis lomakohde. Eli me on lähdetty liikkeelle 90-luvulla. Ja siis silloinhan tässä ei ollut mitään. Eli nyt meillä on valmiina tässä tämä yksi hotelli, Amphi Emerald. Meillä on valmiina täällä tämä 18 reiän golfkenttä, 9 reiän harjoituskenttä, muutamia huviloita. Se on se, mikä tällä hetkellä on valmiina. Mutta pelkästään tätä maata ne on kääntänyt tässä, että tämä golfkenttä saatiin valmiiksi 10 vuotta. Tämä Amphi Emerald, tässä on 118 huonetta. Ja seuraavaksi lähdetään rakentamaan Rubinia. Seuraavaksi lähdetään rakentamaan tuohon omaa uimarantaa. Tauron laakso, missä me ollaan. Ja tässä tulee olemaan niin, että kaikki nämä rakennukset, mitä rakennetaan, tulee olemaan jalokiviä. Ollaan Gran Canarialla ja Amphi Emerald Golf Clubin harjoitusalueiden laitamilla. Tuossa on lähipelialueet ja tästä vierestä lähtee sopivan haastava par 3 kenttä, 9 reikää. Silloin kun haluaa viettää golfkentällä vähän vähemmän aikaa tai ei vielä niin kokenut pelimies, että uskaltaisi tuonne pitkälle radalle lähteä, niin tämä on tosi hyvä vaihtoehto. We are a paradise island. We are a round island, it's a small island. We have 7 golf courses and all of them are really close. So the best thing I think in Gran Canaria for the golfers to come here to play is that we are really close. So we have the first golf club in Spain is in Gran Canaria. It's called Real Club de Golf de Las Palmas. Why? Because English people used to live here 100 years ago. Because our port here, the Puerto de la Luz, is in the city of Las Palmas. It's very important because everyone who wants to cross to the Atlantic, who wants to go to America, must stop and here in this port. You have to remember that Cristobal Columbus, he stopped here in Gran Canaria and La Palma before going to America and discover America. So in the same way, you know, 100 years ago, English people used to live here. We have a very important Britain colony in Las Palmas, in the city of Las Palmas. For this reason, these English people said, okay, we play golf and here in Gran Canaria there is any golf course. So we have to make one. And you know, the story started here in Gran Canaria more than 100 years ago because Real Club de Golf de Las Palmas is from 1891. So more than 100 years now, and start here the history of golf. Then we can tell you that we have Maspalomas Golf. This is the first commercial pay-and-play golf course in Spain as well. Ollaan Amphi Emerald Golf Clubin Championship-kentän yläkohdassa 13 ja 14 viheriön välimaastossa. Takana näkyy hulppeat maisemat. Tyypillistä maisemaa tälle kentälle. Paljon korkeuseroja, huippukuntoiset viheriöt, tosi haastavat putata. Täällä on semmoinen juttu, että tuossa hotellilla on golfautojen hinta laitettu aika edulliseksi, koska täällä ei oikeastaan ilman golfautoa vaan pärjää. Ei jaksa kävellä tätä kenttää ympäri. Ja tuolla on muutama aika pitkä siirtymä, semmoinen, johon golfauto on kyllä tarpeellinen. Mutta tosi mielenkiintoinen kokemus tämmöisten upeiden kallioiden keskellä. Ja silloin kun täällä tuulee, niin silloin tietää, että golfpallokin saa kyytiä. Amphitheater Golf, this valley in which we are right now, the golf course sets in an old valley, was a plantation of avocados and mangoes, and you know, this was about 7 years ago was abandoned. So you know. They decided to build the next resort from Amphi del Mar. You know, the development needed a place, and they decided this was a great place for it. The golf course opened in 2007. Of course, was designed by Von Hagen,
which is a very well-known designer all around the world. He has designed about 500 golf courses, like Doral, for example, in Florida, was designed by Von Hagen, and another golf course very famous in Japan as well. And he's a very renowned designer, and sadly he passed away about 5 months ago. But you know, the design is a great design. Everybody, that doesn't matter if they are high handicap or low handicap, they can have fun in the course, because we have like 6 different tees. So you can, you know, go from the back, really back tees, like for professionals, or, you know, and if you are a high handicap, you can play from the 60, which is very easy. So it's a very well designed golf course. Anfi Emeraldin Championship-kentän 8. väylä. Par 4, joka tällä kertaa pelataan aika jyrkkää ylämäkeä. Hieman tommonen dogleg-väylä kääntyy loppupäässä oikealle päin ja päätyy tommoseen kallion muodostamaan kattilaan. Viheri on kolmitasoinen, eli siellä täytyy olla tarkkana lähestymisen kanssa, että osuu oikealle tasanteelle. Muuten tulee hankalaa puttaamisesta. Oikastakkaa ei oikein pysty, tuossa on aika monta hiekkaestettä tuossa väylän oikealla puolella. Mielenkiintoinen väylä.